Eli mulla oli tänään, minulla on story time. Okei, aloitetaan. Tää siis tapahtui mulle tosi pienenä. Ja mä olin päiväkoti-ikäinen. No niin. Mennään tarinaan. Mä olin pyöräilemässä mun äidin kanssa mun päiväkodilla. Sitten tapahtui näin kiva juttu, että mä kaatusin. Ja mä en kadonnut sille ihan pikkujutulla vaan. Siis mä olisin kuollut, jos mä olisin käyttänyt kypärää. Tai siis mut lähti 3 hammasta. Juu. Ja sen jälkeen mut vietiin hammaslääkäriin ja sitten ihan lääkäriin. Ja juu. Et ei ollut kiva juttu. Suosittelen käyttämään kypärää, koska mä oikeesti olisin kuollut. Että juu. Suosittelen käyttämään kypärää. Ja kypärän käyttäminen on noloa, koska se on vain turvallista. Ja siis mä olisin oikeesti kuollut ja aivotärähdys ei ole mikään kauhean kiva juttu. Joo, sä oksentelet tosi paljon. Mun äiti joutuu herättää mua melkein, siis joka tunnin välein. Ja oikeesti, ja älkää välittäkö näistä kuvista, siis ne on ihan random kuvia, mitä mun gallerista löytyy. Ja siis, ei ollut kiva. Ja jos kysytte, niin jotenkin vaan sanoa, että tehdä. No, mut kuitenkin. Suosittelen käyttämään todellakin sitä kypärää, koska se ei ole noloa. Koittakaa kaikki ymmärtää, että se on noloa. No, mutta kuitenkin. Heippa. Ja tämä on Pandora, heippa.